Lakivälitys on lakipalveluiden sähköinen markkinapaikka. Sivustolla voit ilmaiseksi etsiä lakimiehiä helposti lakimieshausta ja kilpailuttaa haluamasi lakipalvelun tekemällä tarjouspyynnön. Kerro, minkä asian kanssa tarvitset apua. Mitä enemmän infoa annat, sitä tarkempia tarjouksia saat. Tarjouspyyntösi lähetetään nimettömänä alueesi lakimiehille. Lakimiehet arvioivat toimeksiannon ja lähettävät tarjouksia. Voit vertailla saamiasi tarjouksia sekä niitä lähettäneitä lakimiehiä ja valita parhaan tekijän toimeksiannollesi. Valittuasi tekijän yhteystietosi lähetetään lakimiehelle ja työt voivat alkaa. Lakivälitys.fi. Suomen lakimiehet yhdestä paikasta.